No Kasperi, ensinnäkin, miten sä itse näet teidän joukkueen pelaamisen? Koska nyt ainakin teillä on mun mielestä on ollut pieni jopa maalintekoongelma ollut. No, ehkä se on ollut tällä hetkellä pieni ongelma. Meillä oli viime vuonna melkein kovin maaliero koko sarjassa ja nyt me ollaan sitä keskikasti, että vähän ehkä saisi tehdä maaleja enemmän ja totta kai puolustaa pystytään vielä paremmin, että niinku, ei ole missä kanssa olisi kauhean paljon. No Matias, olette kuitenkin molemmat ollut niin kuin sanotaan luottopelaajia valmentajia. Teillä on valmentajakin vaihtunut ja vaihdon syynä ei ollut mikään muu muuta kuin vain näitä itse sisäisiä siirrellyt valmentajia. Mutta mitä siinä on tapahtunut niin kuin yleensä, että oikein puolustajan on parantunut niin kuin hyökkäämisen kustannuksella? No me ollaan nyt treeneissä tälläkin viikolla keskitytty koko joukkueen niin kuin prässipeliin ja tämmöiseen. Meillä on ilmeisesti puolustus sit parantunut, mutta meidän täytyy kyllä paremmin käyttää nämä meidän maalipaikat hyväksi. Et siitä ei pääse mihinkään. Niin, teillähän kuitenkin on sillä tapaa mitä onkema, koska teillähän on Ansu ja Oliver, mitkä kuitenkin mättää sen ihan kelvollisen määrän maali. Pitäisi muitten päästä samaan tahtiin tästä vaan. Joo, kyllä me niitä paikkoja luodaan, mutta sitten vaan se viimeinen silaus puuttuu ehkä. Nyt on tullut kuitenkin pieni notkaus, olitte ihan se kärkipäässä, olitte nyt tosiaan neljännen tilan paikkeilla ja olette siinä niin kuitenkin hyvissä ollissa olette edelleen. Vastas on nyt on sunnuntaina HJK. HJK ei ole koskaan helppo. Mitä sä itse näet, minkälainen joukkue HJK? HJK aina tykkää pitää palloa ja sitä lähdetään rakentamaan varmaan silleen, että me pyritään pitää palloa enemmän kuin ne, niin siitä me ikinä oikein tykkään ja sitä kautta niin saa haavoitettua ja paikkoja luotua. Talvella me päästiin hyvin maalitekopaikoille just, mutta silloin kai saatu pallon sisään, vaan nyt me laitetaan sisään ja voidaan taas. No onko tämä sarja kuitenkin ollut tasainen kuitenkin, että siellä kuitenkin ei pysty sanomaan, ei mitään helppoja nakkeja ole tällä sarjassa? Vai? Ei, mikään peli ei koskaan helppo. Peli lähdetään voittamaan ja siinä on nyt, onko siinä 6 jengiä aika lähekkäin pisteissä. Aika tasaisesti on kuitenkin sanottu. No miten Matias, sä muuten, niin kuinka vain interistiläinen olet? Käykö katsomassa erityksen pelejä? Mä käyn katsomassa niitä aina kun pystyy. Miten sä Matias itse, niin joko sä kaipaat niin miesten pelejä? Kohta hemmetis. Miesten pelit on aina eri juttu kuin poikien pelit. No, sä oot ollut kakkosen pelejä, mä leikkaan jotain äsken. Sä oot ollut kakkosen pelejä pelaamassa, niin mitä eriä niissä on, mitä niissä taas niin annorten peleissä? No, poikien peleissä on ehkä juostaan paljon enemmän, mutta miehillä tapahtuu päässäkin vähän jotain ja siellä on vähän fiksumpaa ennässä tekeminen, että tiedetään omat vahvuudet ja heikkoudet ja lähdetään niiden kanssa niin pelaamaan paljon paremmin. Ja sit en mä tiedä, kai siinä on joku siinä pelin sisässä vaan toimii vähän paremmin. No miten Kasperi, kun nyt täällä on Deivon teidän valmentajana, niin mitä Deivon tuonut sulle sen uutta, mitä sä oot ennen tiennyt jalkapallosta? Onko se puolustamisen liittyvä? Ei ehkä puolustamisen, mutta enemmän kun lähdetään niin kuin ylöspäin, niin mä tiedän itse ja varmaan koko joukkue tällä hetkellä tietää, että mitä tehdään ja missä tilanteessa. Se on niin kuin tosi hyvä tuossa taktisessa pelaamisessa. Meillä on ihan selkeä, niin kuin, mitä me tehdään. Mä luotan muihin, että ne tekee sen, mitä ne tekee. Mä tehdään sille, miten asiat hyvin. Teivot on nyt Nalle Karhu valmentaja, niin onko se koskaan ärähtänyt teiltä? Totta kai. Kyllä se välillä ärähtääkin ihan hyvää tänään. Tällä hetkellä mä tein töitä niin jalkapallolliseksi. Se olisi kiva ehkä joskus tehdä tätä niin työkseen. Siinä on tavoite. No, miten sä tämän työn ja tämän jalkapallon olet niin lomittanut sitten? No eri aikaa. Täytyy vaan jaksaa. Entäs nyt Matias, kun nämä kuumat kelit on ollut ja muuta, niin urheilija kuitenkin tarvitsee sen levon. Miten olisi saanut sitä lepoa riittävästi? Nukkumaan tarpeeksi aikasi. Enemmän yhdessä, ylpeä!